power play by number 9, Jack Eichel, assisted by number 22, Kevin Fiala, and by number 57, Tyler Meyer. Time of the goal, 16 minutes. Mikä siinä on, kun tää ei syötä välillä? Mitä vittu, se on peli yhtäkkiä 2-2, mitä nyt tapahtuu? Ready for some la legend and boys. Poproski nyt jumalauta, ota se kiekko. Saatana kun jäi kattomaan, että ei vittu musta lätty tuossa polvella, mitä helvetti. Mä itse tuo kamera. Ai onko se tuo Poproski, voi jumalauta, mikä mies. Nyt olis kuule tilaa tulla, ei ookka kun siellä on. Nyt! Sitten! Sinne! Käännä vittu! Ei survokaa siitä! Ei vittu! Ja nyt alas sit tähän äkkiä. Nyt on mielenkiintoinen lopputulossa. Pistää kiekkoa sinne Carson. Ei vittu, se kyllä se on taas naippina siellä kimpussa. Älä ajaa sen perää vittu nyt! Omalle paikalle, hyvät miehet! Holy fuck, mikä loppu, ei ota se kiekko, et päästä sitä sinne! Vittu, Poproski! Vittu, mikä loppu! Ei vittu, ei väkisin jatkoajalle, ei jumalauta! Ei vittu, oikeesti! Vittu, tää Poproski on ihan perseestä, sanon minä. No, Miro, sori, mä en nyt ota kantaa tuohon. Nyt on taas intensiivinen peli, ollaan jatkoajalla jälleen kerran. Joo, nyt ollaan jatkoajalla. Vaikka tänne ei kyllä pitänyt päästä kyllä. No, se voittaa kuitenkin, mutta ainakin saatiin pelitasoihin, se on niinku tär... Eiköhän me oteta kakkosta kentälle saman tien. Voi jumalauta, et oo tosissas! No taas jälleen kerran. Toinen läpi on nyt se tekee, sillä ei voi mitään. Ei mitään helvettiä. Nyt Poproski, mikä sulle... Mitä sulla on tapahtunut? Ootsä venänyt dopingin? Vittu dopingin... Dopingin ja sitten voi jumakauta, enkä tee maalia! Teekö tuosta? En tee siitäkään, mitä helvettiä! Lundqvist on jumala sitten! Ai vittu! Sit siellä on! Vittu voitit tämän pelin, vaikka oli ihan vitun paski. Miten helvetti? Näin paljon mä tykkään välillä pelata tätä peliä, välillä mä vihaankin, mutta nyt on niin kyllä, ai jumalauta. Oi vittu.
Onlineissa, ei vittu. Vuosisadan voitto, torilla tavataan.